No joo, se olisi Muveks tässä taas, terve, pitkästä aikaa. Viimeksi nähtiin fanipostin videossa. Nyt aiheena on, mikäs muukaan kuin harvinainen aihe, ilmalämpöpumppu. Meillä on kaksi tällaista Fujitsu DC Inventoryä, mä en tiedä tarkemmin melliä kautta mallia kautta merkkiä. Mutta no mennään vaikka pihallakin katsomaan. Meillä on yksi tällainen tässä, tämä on siis eteinen. Tullaan eteisestä sisälle meidän taloon. Niin tässä on toinen tämä. Mä en oikein muista näitäkään varsinaisia nimiä, mutta mennään katsomaan niitä sitä itse, joka kerää tuota. Niin siinä on meitsin armeijan maiharit. Ja tää on tällaista vähän ovilukossa. Laitetaan se nyt auki, että tähän on asennettu tällaiset, että täällä on vähän tänään asennettu nämä, ja mä tulin lomille, niin mä ajattelin, että mä teen tällaisen vlogin tässä samalla kuin näin. Elikkä tällaiset laitokset on tänne, kun on vähän hyvän, ja sieltä tulee tosiaan tuota vettä, kun siellä on kylmävaraajat ja kuinka ne toimii. Ja täällä näkee ehkä vähän paremmin mallia ja merkkiä. Jos niistä saa selvää, yritän saada tätä tarkentaa noin. Pausettamalla sitten, jos haluatte siitä tutkiskella. Jebulis. Näin. Ja sitten mennään takaisin sisälle. Tää on samalla vähän kodin esittelyä. En yhtään tiedä, en ole vanhemmilta kysellyt, saisinko minä tällaista tehdä, mutta minä nyt teen omin luvin. Siinä on mun kolme telikengät, mitä meitsi käyttää. Ei nuo. No, on käytössä. Tällä hetkellä. Siinä on meitsin mahtava Adidas. The force is strong with this one. Darth Vader. Ja Adidas Star Wars. Se on sellainen. Ja M-kokoa. Olen melkoinen M. Konsanaan. Ja siinä on tosiaan tuo. Ja sitten mennään minun huoneeseen. Ja siellä minun autoni. Siellä sininen golfi näkyi. Ja täällä on toinen. Ja sinne menee itse asiassa. Tuossa menee toisesta. Johdot kautta. Siellä menee pelkästään vissiin vaan ne letkut. En oo ihan varma. Ja näin. Ja sitten täältä menee taas täältä. Ja se on laitettu tuohon kaiteeseen kiinni. Ja se puhaltaa sitä viileä minun huoneeseen. Ja tässä on minun punttisalivehkeitä. Niin vähän niin kuin. Tämä ottaa tosi huonosti, jos on pimeä. Miksi ei tuo valume päälle? Ja kyllä se meni, mutta joo. Ja sitten minun huoneessa, täällä on taas sotkuista ja nindedellen, mutta pitää vähän siivota ennen edelleen. Ja tänään olisi striimiäkin, mutta mä en tiedä, koska tää video tulee YouTubeen. Ja mulla olisi pikkuisen semmoistakin asiaa tässä, että mä aion nyt varmaan säästää. Nyt elikäs huomenna tulee YouTubesta rahaa, eli ensimmäinen 8. Mä en tiedä, kuinka paljon niistä saisi puhua, mutta jonkin verran. Ja minähän käytän ne täysin niin kuin YouTube-hyötyihin. Elikkäs, sori nyt kun mä kuvaan tämän kännykällä tälleen halvasti, mutta toivottavasti siitä saa ihan hyvin selvää. Eli pivot head. Aion tällaiset seuraavaksi kun mä saan YouTubesta tarpeeksi rahaa, menee pari kuukautta noin, että mä saan tällaisin rahat vissiinkin. Riippuu vähän paljon kun mä saan. Online shop, ei mistä mä näkisin niitä. Koittaa nyt ladata, mitä tää netti toimii näin hitaasti. Come on! Uudet päivitykset ovat valmiita. Mm-hmm. No asenna nyt. Ja eli pivot head on wearable kamera. Eli siis se on tollaset lasit, niin kuin tuossa on versio. Siinä on tuossa keskellä, se on aika lailla tavansa piilokamera. Niitä on erilaisia versioita. Mutta siis aion ostaa tuollaiset lasit. Tälläkin niistä vähän kerrotaan. Nämä on erilaisia. No noin $200. Niin tiedä kuinka paljon mun pitää säästää, kuinka kauan ja näin edelleen. Mutta no jonkin verran tuossa näkyy tuo kamera, jos oikein tarkkaan katsoo. Mutta sekin pitää niin pirun tarkkaan katsoa, ettei sitä näin. Sillä tulee tosi hyvää kamaa ja ei tarvitse sitten olla varsinaista GoProtakaan päästä. Saa kuvattua, että tuollainenkin olisi kätevä olla. Eli mä tässä videon aiheena myös, mihinkä minä investoin seuraavaksi. Ja mullahan on, mä oon ostanut ModMicinkin, ja tuossa on sen yksi kiinnike,
mä käyttäisin, mä en oikein tiedä kumpi on parempi, Blue Snowball vai tuota niin, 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 niin. Hetkonen, oottakaa, mä yritän etsiä mihinkä lokeroon mä sen itten mikrofonin laitoin. Mä muistan, teinkö mä siitä minkäännäköistä unboxingia, eli se on Amerikasta tilattu ModMic, Antlion ModMic, tän sisällä tällaisen sisällä, ja siitä tuli tullimaksuakin 12 euroa, jumalan kautta. Täällä on se itse mikrofoni. Eli tässä mikrofonissa on ongelmana se, tämä on helvetin hyvä, oikeastaan se on parempi jopa kuin Blue Snowball. Mutta ongelmana on se, että mulla, tässä on jotenkin tosi pienellä tuo äänenvoimakkuus. Sitä mä haluan laittaa, tämä menee vaan tuohon, nyt se on niinku väärinpäin. Mutta niinku, mitenkä mä oon tuon laittanut? Mutta näin, se menee siihen niinku magneetilla. Siinä on, mitä te näitte, ette varmaan yhtään mitään, mä katoan vaan itse tästä. En kattonut kamerasta, mutta tässä olisi tosiaan tällainen, tosiaan tää on aivan, siis näissähän on oma kuuloki, mä laitan muuten väärinpäin, kuuloki kuin mikrofoni, taas mä näytin väärin, sori, mä nyt feilaan, kun ei ole pitkään ajan kuvaillut, niin, tässä on oma mikrofoni, joka on aivan perseestä, sitten olisi tällainen, joka on aivan helvetin hyvä, mutta kun siinä on jotenkin äänenvoimakkuus aivan helvetin pienellä, mä en tiedä mitä asialle pitäisi tehdä, niin mä voisin samalla, jos joku osaa, niin pyytää neuvoa. Koska siis sitten jos mä nostan sitä voimakkuutta niin kuin vaikka kaikilla, niin se äänen laatu vaan sitten rupeaa kusemaan. Eli mikähän siinä on neuvoksi, kun voisiko se olla jotenkin äänikortissa, kun sehän menee tällä. Vai onko se vaan sitten, että pitäisi olla joku oma mikseripöytä tälle tyyliin. Niin. Tässä on mun akkupankki. Paskainen särmäriä intiin ja pitkää latausjohtoa ja kaikkea. Joo. Pitää lopettaa tämä ennen kuin minä sekoan totaalisesti. Jes! Metsi kiittää ja kuittaa tältä videolta. Tältä osin tää oli tällainen vlogautus ja eikös tuo kuukausi pitää pian kääntää? Nythän on viimeinen päivä. Ooh yeah. Jes! Ja näin. Sellaista. Meitsi kiittää ja kuittaa. Sotilaspoliisi. No mä en muista, onko mä tätäkään näyttänyt. Vitsi, älä vaan! No joo, sellaista. Siinä on tuota niin kurssikoko. Mä en muista, onko mä näyttänyt. Ainakin oon näyttänyt tossa striimissä. Mutta en missään videossa. Pitää olla vähän sekoiluvideoakin ja sellaista. Mut meitsi tosiaan kiittää kuitenkin, siis moikka moi, moi moi!